Hienoin kello alle 400 euron budjetilla. Jos sulla ei budjettia esimerkiksi Rolexiin tai muuhun arvokelloon, niin hommaa tää, mä sanon. Mauton teki tästä kellosta jo TikTokin, mutta kyseessähän on siis Tissot PRX sinisellä kellotaululla ja tää on kyllä todella upea. Mauttomalla oli tää Tiffany Blue kellotaululla, mutta tää sininen jotenkin säväytti mut. Todella tyylikäs kello. Tän hinta on noussut monessa paikassa noin 400 euroa, mutta kultasentteristä tän saa vielä halvemmalla hinnalla.